Katsotaan seuraavaksi, miten me saadaan näille bassorummulle ja virvelille vähän sitten pientä variaatioa. Tässä tapauksessa me voitaisiin käyttää tällaista tapaa, että me soitetaan tietyn määrän aina yhtä koodiriviä ja sitten seuraavaa. Ja se me voidaan tehdä tällaisella tällaisella komennolla. Tämä toimii vähän samalla tavalla eli kuin tämä live loop, mutta me laitetaan nyt sitten live loopin sisällä. Eli kirjoitan tänne 4.timesdo ja sitten pitää aina muistaa, että tänne laittaa end. Noin. Eli nyt tämä soittaa tämän niin kuin 4 kertaa läpi ja sitten se meni seuraavaan sellaiseen, mikä siellä on. Jos siellä on jotain. Ja nyt tehdään, kopsataan tämä. Meillä on toi rakenne sitten valmiina. Ja miten me voitaisiin muuttaa tätä? Voisi olla vaikka... Tehdään 2 bassorummun iskua yhden sijaan. Ja tehdään sen niin, että... Tulee tällä tavalla. Eli nyt meillä on täällä pum, tcha, pum, tcha. Ja nyt pitäisi tulla pum, pum, tcha, pum, pum, tcha. Kuunnellaan se onnistuksen. Tulee toinen kerta, 3., 4. Ja nyt meidän pitäisi liikkua tänne. Ja sitten meidän taas pitäisi liikahtaa tänne. Eli se toimii. Ja näin me saadaan vähän tänne rakennetta. Ja näähän voi olla, niin kuin, tähän voi tehdä kuinka pitkiä tahansa. Musiikissa on symmetria usein niin kuin semmoinen, mitä me kuullaan tosi mielellään symmetriaa. Ja nämä on hyvä siksi olla parillisia. Mutta en se tarkoita sitä, etteikö nämä voisi olla parittomiakin. Ja siitä voi tulla tosi kivoja juttuja. Mutta... Hyvä on lähteä ekana kuunnella ne parilliset ja sitten katsoa, että haluaisiko tehdä sellaisia, joissa olisi parittomia lukuja näissä. Tehdään nyt seuraavaksi sellaista, että lisätään näihin vähän kaikua. Ja se tapahtuu tällaisella with-komennolla. With fx. Ja nyt me seuraavaksi etsitään tällaisen se haluttava efekti eli kaiku. Täällä on aikamoinen lista eri efektejä. Nyt me käytetään tätä reverb. Eli tähän tulee tää efekti. Ja nyt vähän samalla tavalla kuin näiden samplejen jälkeen. Me pystytään laittamaan tänne näitä parametreja. Ja käytetään tätä mix-parametria. Eli tämä mix tavallaan määrittää, että kuinka paljon me sitä kaikua kuullaan sen normaalin äänen lisäksi. Ja laitetaan tähän vaikka 0.4. Ja sitten me taas tehdään tämä do tälle. Ja sitten meidän pitäisi tänne laittaa end. Ja nämä pitää olla tavallaan, tämä kivasti näyttää, tämä Sonic Pi, että mistä mihin aina menee. Mistä doosta menee aina mihin endiin. Ja näiden pitäisi olla silleen aika, kannattaa olla hyvin kärryillä. Että siellä on tarvittava määrä aina näitä endejä. Kuunnellaan nyt tätä. Eli nyt meillä on bassorumulla ja virvelillä toi kaiku. Joo. Se
tuntuu toimiva. Tehdään tälle hi-hatille myös jotain efektointia. Ja taas width ja fx. Ja otetaan tota... Otetaan tälle tää echo. Kokeillaan, mitä tässä tapahtuu. Laitetaan tää mix sama. Ja nyt mä laitan vähän pienemmän. Ja taas do. Ja sitten end. Noin, me saadaan siihen aika kivasti eloa siihen rumpubiittiin lisää.